Hei, tällä kertaa katsotaan varoittava esimerkki, miten voidaan tällainen niin kuin hyvin yleinen aloittelijan avauspeli kumota tai miten sitä vastaan kannattaa pelata. On hyvin tyypillistä, että kun aloitetaan sakkia pelaamaan, niin ensimmäiset pelit lähtee siirtämällä sotilasta laidasta ja sitä seuraa sitten idea, jossa tuodaan tornia peliin. Tämä on hyvin tyypillinen ajatus, mutta sen takia huono, että yleisesti ottaen kannattaa siirtää sotilaita keskeltä, että saadaan keskusta haltuun. Ja toisekseen torni on niin arvokas nappula, että se hyvin helposti joutuu ongelmiin tuolla omien sotilaiden edessä. Yleensä torni otetaan peliin vasta ihan viimeisenä tai samaan aikaan kuningattaren kanssa. Avauspelissä kaikkein niin kuin helpoiten selviää, jos ottaa ratsut ja lähetit keskustasotilaiden kanssa peliin ensimmäisenä. Okei, mutta tähän on muutama hyvä vaihtoehto. Voidaan pelata ihan E5-siirtoja ja päästää se torni sieltä peliin. Katsotaan sitä kohta. Tai sitten asettaa välittömästi ansa ja pelata D5-siirto. Nyt lähetti siirtyy suoraan vaanimaan tuonne tornia, ja nyt jos torni tulee tuohon O3-ruutuun, niin siitä seuraa vaihtokauppa, jossa valkea häviää 2 pistettä, koska torniarvo on 5 ja lähetearvo 3, niin musta mielihyvin tekee tämän vaihdon. Sama idea toimii myös, jos valkea aloittaa tältä puolen. Tällä kertaa pelataan sitten vaan E5 ja avataan toi mahdollisuus estää vastustajan tornin peliin tulo. Tässä systeemissä on vaan se huono puoli, että vastustaja saattaa tässä huomata sen, että ei kannata pelata tornia peliin ja vaihtaakin idea johonkin parempaan. Tämän takia voidaan antaa sen tornin ihan rauhassa tulla tuolta, jos se niin haluaa tehdä. Ja otetaan se sitten kiinni, kun se ei enää pääse karkuun. Tässä tilanteessa lähetti uhkaa tornia ja yleisesti ottaen se huomataan viedä sitten jonnekin turvaan tai parempaan paikkaan. Turvaahan tästä ei varsinaisesti löydykään, koska niin kuin sanottu, niin torni on vaarassa tuolla omien sotilaiden edessä. No nyt mustan pitää kuitenkin vähän katsoa, mitä tekee. Toi sotilas on uhattu. Paras keino uhkauksen torjumiseksi ottaa upseeri takarivilta ja kehittää samalla. Kas näin. Nyt tietenkin valkeen kannattaa varautua siihen, että musta alkaa syömään näitä sotilaita pois, jos niitä ei suojaa. Eli G3 on aika luonnollinen siirto. Siitä voidaan myös yrittää myöhemmin saada lähettiä peliin sieltä tai tuolta. No, tässä kuitenkin musta voi nyt hyödyntää sitä, että torni on arvokkaampi kuin ratsu tai lähettiä. Jokaisella kehityssiirrolla päästään uhkaamaan tornia ja aiheuttamaan se, että valkea hukkaa kallisarvoisia siirtoja torni uudelleen siirtely. Tämä asema on jo semmoinen, että mustalla on parhaalla pelillä voittoasema ja kilpailupeleissä tämä olisikin jo hyvin selvää, että musta pärjää tässä, jos ei tee itse sitten jatkossa virheitä. Tämä on kuitenkin hyvä esimerkki katsoa, että tornille ei oikeasti löydy sellaista ikään kuin rauhallista paikkaa, mihin se voisi jäädä turvaan. Ja lähetit ja ratsut pystyy uhkaamaan koko ajan tornia niin, että se joutuu jossain vaiheessa vaihtamaan itsensä 3 pisteen nappulaan. Pahimmillaan tietysti tilanne voi käydä niin, että tässä kun hukkaa aikaa, niin tulee tämän tyyppinen tilanne, jossa musta voi tarkoituksella uhrata lähetin, jos saa sitten isompaa nappulaa tilalle. Ja täältähän on tulossa jopa kuningatar, koska nyt ratsu uhkaa kuningasta ja tornea yhtä aikaa. Kuningasta ei voi mihinkään siirtää. Tämä olisi sakkimatti, jos musta, tai siis jos valke ei pysty tuota mustan ratsua lyömään pois. Tämän vaihtokaupan jälkeen niin on selvä juttu, että mustalla on voittoasema. Se on saanut kuningattaren ja sotilaan ja tämä
Valke on onnistunut saamaan lähetien ratsun. Siinä on paha materiaalitappio ja peli tästä sitten kyllä jatkus varmasti mustan kannalta edullisesti vielä monella eri tavalla. Mutta kuten huomattu, niin Tornia ei kannata tuoda tällä tavalla peliin, vaikka se onkin hyvin suosittua aivan ensimmäisessä sakkipeleissä monella harrastajalla.